kämppäni aika pieni, mutta vuokra ei oo. Yks huone ja suihkukin rikki, pärjään kuitenkin joo. 20 ja yksi avain, kaikki siis on ok, mut vero. Mun tätihän töitä tekee sähkölaitoksessa. Sain häneltä aamulla kirjeen, lasku, lasku ja jaa. Setä Antti on hälle rakkain verotoimistosta. Hän minua myöskin muistaa, lisäveroja ja. Rakka on kallista, ja hernerokka myös, kaikki yhdessä. Voi voi, lepitä vaan, susti. Aika pieni, mutta vuokra ei oo. Yks huone ja suihkukin rikki, pärjää kuitenkin joo.